Morjesta. Motorguiden XC5 keulakonehan on liitettävissä Lorenzen laitteistoihin. Se mihin laitteisiin se on mahdollista liittää on 7-tuumainen Elite TI, HDS Gen 2, Gen 2 Touch ja Gen 3. Se vaatii kaksi asiaa, jotta tämä liittäminen on mahdollista. Se vaatii tämän Pinpoint Gateway Kitin ja sitten se vaatii NMEA Starter Kitin. Tämä starterkitti pitää sisällään kaiken, mitä tarvitaan, että saadaan rakennettua 2-tonninen verkko. Se, mitä siellä mukana tulee, on kaksi T-haaraa, päätevastukset, 60-senttinen piuha, 4,5-metrinen piuha ja myöskin 2-tonnisen virran syöttö. Sitten katsotaan, mitä tulee tämän keittovekitin mukana, niin siellä tulee yksi terähaara lisää, jotta saadaan se moduli liitettyä ja sitten tämä itse moduli. Nyt kun me aletaan tätä runkoverkkoa rakentamaan, niin me liitetään nämä kaikki kolme T-haaraa yhteen. Runkoverkon päihin tulee päätevastukset. Kastoninen verkko vaatii myöskin oman virran syötön. Ja se tulee aina laittaa mahdollisimman keskelle tätä kastonista verkkoa. Näin. Tämän jälkeen laitetaan tämä lyhyempi piuha, joka liitetään sitten tuonne Lovransen laitteen perään. Ja toiseen päähän laitetaan tämä Pinpoint Gateway-moduli, jonka toinen pää taas sitten tulee tuonne Motorguiden keulakoneeseen. Näin. Se mitä sillä sitten saadaan lisää, niin me saadaan toi keulamoottorin ohjauspaneeli tänne näyttöön. Ja tätä kautta me pystytään sitten tuota keulamoottoria ohjaamaan tämän päätelaitteen kautta.